Ketju saatana irti. Kele saatana. Näinhän sinä käy. Käyvä avva ja laatto sinne perkele. Näinhän sinä käy. Oksan tökkeen, niin se ketju lentää helvettiin sitä. Tahtoo enää käyvä. Hyvin herkkä on tuo, kun se rissuun tappuu, niin se vetää tuon ketjun siihen. Perkele nyt arvonnut nyt pätökohdassa. Tässä on hyvä tämä dolmarissa tuo kiristys on tuossa sivulla. Vähän löystyttää tuota ja panno sen paikalle. Se vetorattala. Vetorattala. Mitenkä se nyt tuo on noin? Taina jo särkyvä. Tois jo särkyvä. Älkänä. Mitenkä se nuo? Manna tuonne välli. No nyt se keksi. Keksinpäs minä nyt hyvän tuon. Voi perkele. Mitenkä se nyt nui? Tässä on 15 kilon lekaalla. Mä enhän tuu siihen. Tässä yllä se vetor. Eihän se ole siellä päinkki. Eihän se ole siellä päinkki. Ota tää irti koko värki. Ei siinä auta mikki. Otettavaa irti. Ei auttana mikki kun sahan purkkuun pelkki. Ei auta itku siinä kuule. Hommassa ei itku auta, ruppahan sahan purkkuun. Voi hyvä vittu. Älä nyt jää siihen solomulle. Jopas tämä nyt teki hommat tuossa. Hommat vaikea. Oot oksakki perkelesi. No voi hyvä tapahtu, miten vaikeeks tämä tuo. Mä homma. Ja nyt on perkele. Jonkun se keksii, jotta arvelette äkkiä vetää sen tuossa, niin et perkele. Kyllä myö keksittään kuule siihen. Semmonen raippa, jotta näet kyllä uskokkaa. Vittu juvaa perkele. Tuo se on liian tiukalla nyt se tästä. Paljasohalla on nyt se men tuohon. Männäkö se tuohon ketjulle? Männäkö tuolta? Nyt se olisi tuolta siellä. Siihen pitäisi saada tämä jollain tavalla. Pysyisikö se sen muutaman sekunnin siinä? Hyvinkin pitäisi mennä jo välineeseen. Pasko jos nyt päin.
Kiristetäänpä sitä, niin se mennä kouhalle. Perkele oksa. Toinen ruuvi. Second screw siihen. Second screw siihen. Kiristämme. No, dolmarissa kyllä kätevä on tässä sivussa tämä kiristysruu. Vielä vähän. Kun se nyt pelaa. Avaimen jätän tuohon, niin se siitä häviää.